No niin. Matias on AFK nytten. Mä viimeistelen tämän levun. Sinä aikana. Okei, se ei mene sinne. Mennään. Mä moi. Joo. Kävitkö sä ostaa ne kirjat tai jotain? Matias? Joo. Niin mitä sä kävit tekemäs? Mä olin katto... mitä sä olit kattomas? Matias, mitä sä katoit? Matias? Nyttä? Joo, kyllä mä kuulen sut. Sun ääres lakaa erittäin paljon. Mä fiksaan se tän levun jälkeen. Matias. Mä en pysty liikkuu tästä levusta ainakaan. Enää. Näetkö se, missä mä olen? Saat ainakin siellä. Katapultilla. Katapultilla? Okei, tota sun peli on vähän jäljes. Jaa. Lagaaks mun ääni vielä? Joo, lagaa. Okei. Minne helvettiin mun hiiri meni? Tuu pois sieltä nurkas. Mitä? Jaa. Sä katosit. Se kaatu. Laikaaks mun ääni vieläkin? Ei enää. Eli se johtuu varmaan siitä, että sun pelki on jumissa. Joo, varmaan. Se nyt peli ihmettelee, mitäs helvettiä tapahtuu. Mä painoin restart from checkpoint tossa yhdessä vaiheessa, niin... Jaa. Se taisi vaikuttaa. Mä sain ton linnan portin auki just tos hetki sitten. Invakko. Häm? Invakko. Anii jo. Invite. Tosta. Noin. Tosta. Onks tää nyt oikeassa kohtaa? Katotaan. Sä oot varmaan tiput tähän päälle tai jotain. Missä sä oot, Matias? Latausroudos. Ah. Noni, jos mä nytte...
siihen. Yritä saada se sinne sisälle. Näin! I did it! Auraittaan tää. Matias! Joo? Mun tyyppi kävelee täällä itsekseen. Lakaaks mun ääni? Tiu lakataan. Okei. Okay. Painanpa tosta cancel. Mun tyyppi kävelee täällä yksinään. Mä en edes koske mihinkään, mutta tää vaan liikkuu. On nyt syönä seinää aikaa. Sammutitko sä pelin? Ei. Mä painan kansaven, että se ei oida sinne. Haa. Mun mielestä tässä oli joku... juttu, että... No, en mä halua finishata tätä levua ennen kuin sä oot täällä. Joo, no vittikö innoa tuulta. Ai niin, joo, kun se pitää tehdä koko ajan. Mä toivon, että tää heppu ei kävele alas täältä. Tää sanoo, että sä oot other game. Niin sitä sanoo, että sä et olis niinku tässä pelissä. Vai sä olit jossain muussa pelissä, vaikka sä oot tässä pelissä. No nyt mä oon täällä. Mä en voi hypätä. Pätki. Onks sä täällä, servussa? Olet. Joo. Näetkö sä mut täällä muurin toisella puolella? Tän, siis tän portin. Sattu. Okei, okay, sua ääni taas lagaa. Mä menen tästä exitistä. On. Näin. Jospa nyt se loppuisi tää laki. Okei. Okay. Ainakaan